No niin, se on joku esimerkiksi taas täällä, mutta ei voi mitään audissa. Pelaillaan taas. Battlefieldiin. Mulla on vie... Aha, mulla on lukunut boost. Laitan tuo. Nyt laitan boost. Artmille. Muto Henkka. Joo, me pelaan Henkan ja Masankaan. Mä arvasin, että se on Henkka, koska me puhuttiin jo vähän aikaa sitten. Niin. Joo. Meillä pitäisi olla Masaakin täällä jossain. Eikä tää upelloiks ennä. Onko Masa on vaihtanut puolta? Ei, tästä ei, tää ei seuraa mitään hyvää. Masa on niin hyvä tässä pelissä. Eka tappo. Huomaatte varmaan, että olen vähän kehittynyt. Noin, Henkka siitä. Nyt mieluisin kyllä tappaa nyt Masaan. Missäkään Masaa? No. Mennään vaikka tuonne, onko tuo B? On. Mennään B:lle. Joo. Venähti vähän tuo aika, kun piti kuvata. Ei se haittaa. Ja kohta, me ollaan jo pelaan tuhenkaan katteessa vähän aikaa, mutta kohta pelaan sitten Masanka. Koska Henka pitää mennä suihkuun. Niin tota. Sitten Masanka ja ei se enää sen jälkeen varmaan pysty pelaamaan, ei jaksa. Mutta nyt, missä hän on? Missä on Masa ja missä on? Kapturot tässä näin. Oottakaa vähän pikkuhetki. Juu. Oottakaa ihan pikkuhetki, me tuu ihan kohta. Oota. No. Kyllä, kyllä. Oho. No niin, moi. Minä tulin täältä taas. Nyt. Ei minun ole kuollutkaan vielä. Ihme. Missäkään nää muuta? Juu, minä piti kevääkin laittaa vähän ruokkaa. Mutta meillä olisi nyt tietty, missä se Masa oli. Ei ole siinä ainakaan. Oho, isiikin tuli. Kotti. Hei, ottakaa minun ihan kohta. Moi. No moi. Täällä ollaan täys. Oho. Se on vähän alentunut. No niin, siinä on varmaan. Joo, mulla on täällä VDS nyt. Tapettaako yhdessä itsemme? Ei, mä olen nyt. Tää bugiitti varmaan vähän, mutta tämä se on. Joo, ei mitään. Tää on vähän ehkä tyylissä. Mie tappaa nyt itteni ihan teidän vuoksi. Henkka vois alaviiva. Finn piti lähteä. Niin, minä varmaan kohta syödä sit Masaa. Mutta aivan sama, missä nyt Masaa. Täällä on vähän myrskytä. Siinä ei ole Masa. Ei, tuossa saattaa olla Masa. Mutta ei se voi mitään. Ui! Joo. Mie oon tappanut tuon yhden sinne, oli käy hyvä. Voi varmaan tässä ihan sikana. No, mitä? Joo, viintä. Alkaa. Mä en ole nähnyt Masaa, missä se on. No, joo.
Me kyllä tapettanut Masaa, me tiedät, että sillä on tuo vene. No pääse siellä lähelle. Joo, mennä tällä. Tuo on varmaan mun Masaa. Voisin olla epäillä, mutta en tiedä. Ihan. No, tää oli hävi. Me tullaan uuden matsi ihan kohta. No niin. Jussain hyvin tehty tuolle. Aivan hyvä. Olisiko tuossa? Joo, siinä on hyvä. Joo. Tultiin uuteen peliin. Ark Clan. Se ei oo. Onko tää tarkentanut yhtään? On. Se ei mulla ole vaan niin paskanen näyttö aina. Niin, joo. Joo. Enää 3 tillejä vielä saa. Jaa, art. Tää on taikenttiössä on se B, joka liikkuu, eli juna. Jos täällä näkyy lentokoneita, eli hävittäjä, se voi olla Masaa. Masaa kirjallisesti ehkä tiputtautuu siitä. Jos se oli Masaa siis. Hei, tullut tankki. Tankki oli mennyt. Tuo on varmaan Masaa. Apua, apua, apua. Pois, pois. Lotta, lotta, lotta. Meillekin. No aivan sama. Ui, tuo voi olla Masaa vielä. Siinä on helikopteri. En osaa kyllä lentää sitä vaan. Oi se, jes. Jos se oli Masaa, joka yritti tappaa minua, niin se ei tykkää, että toisilta varastetaan tapot. Se aina vaan huuhtaa katoona. Vähän spoilasin. Odotatte, että vaihdan tuohon näin. Assihimme siitä se. Ui! Joo, olikohan tuo Masaa? Masaa osaa aina pelotella aika hyvin. Ei se ainakaan Masaa ollut. Mutta nyt saatiin se. Joo. Sekki alas. Joo, enkä me lopetteli tämän jakson tähän. Tämä jakso ei ole mennyt putkeen. Se oli tässä, se oli ehkä vähän tyllisempi. Mutta kumminkin. Muistakaa tykätä. Kommentoja alas. Ja tietenkin tilata. Oota. Joo, mikä se oli juuri, kun on käsi. Moikka, moi. Moi.